Eeriksin soosit katettu pöytään ja sille huippuraaka-aineet, merirapua, fenkkoolia, raparperia ja juhlavieraat odottaa takana malttamattomana ruokaa, niin ei muuta kuin lähdetään työstämään. Ja sama homma merirapui, vaikka sieltä tulee oma maku, niin laitetaan sinnekin vähän suolaa, niin antaa vielä tekeytyä. Ja ei muuta kuin grilliluukku auki. Kesän ensimmäiset, niin kuori on parhaimmillaan tossa. Ja näiden kanssa tarjotaan tosiaan Eeriksin hollandaisesoosi ja aioli lime, jotka sopii maultaan täydellisesti. Hyvää ruokahalua!